Okei, moi! Nyt mä teen uuden joulukuun häkkiesittelyvideon. Ei oo tullut pitkään aikaa häkin esittelyvideo. Ja siis huoneen järjestys on vaihtunut, joten tää on nyt tää toisella puolella tää häkki. Tässä on ekat lähteet jouluvalot. Venakkaas mä laitan nää päälle. Eli tällaiset pallovalot. Joo. Alhaalla on noitten toi näyttelyboksi, mikä on vielä tyhjä. Sitten pelletit ja muita tarvikkeet. Ja sitten tässä on tällaiset karkkikepit yläpuolella. Tässä on niin pelletti ja tuore homma. Sitten täällä asustaa nykyään Daisy, Barbie ja Pompom. Se on varmaan siellä. Ja siis täällä on tällainen silta. Daisy. Ja tässä on tällainen, mä sahasin tällaisesta putkesta niin 2 osaa, niin en osaa tossa. Sitten tossa on toi nestemäinen C-vitamiinipullo. Ja tossa on sitten tavallista, että siinä on 2 juomapulloa. Sitten on pellettejä tässä laatikossa. On Barbie. Se on vammaisen näköinen. Leikkasi se vähän vammaisesti. Sitten tässä on tällainen taso, mihin mä aina laitan noin pulvot. Ja voisit nousta syömään sitä. Tässä on tällainen lelu. Siinä on mennyt porkkana. Mennyt porkkana. Mitä siinä on kans lelu. Ja sitten on tällainen raikkuva pallalelu. Sitten tuolla on tällainen porkkanalelu. Tuossa on tällainen purulelu. Kaikki tähän. Ja sitten tuossa on mökki. Tuosta menee tällainen jännä ramppi tonne. Ruokatasolle, heinätasolle. Mä oon aina heinät tonne. Et sieltä tekee jotain töitä. Tai niin, että niille ei anneta vaan ninnän eteen sitä heinää. Ne joutuu tänne. Tässä on siis pienempi heinäpallo ja sitten isompi heinäpallo. Ja Mars tei tämän järjestelmän yli. Sitten tässä keskikerroksessa on tällainen sydän. Ja sitten joulupallo. Ja tässä on kans nää purkit ja sitten joulutikut. Tässä on heinäkassi. Heinä on tuolla heinäviehtelykään. Käyttää tätä. Tässä on toi Varkaa Marsua kyltti. Ai niin, muuta mä olin testillä, että tässä on nää. Joo, ja tässä on toi kivi. Mä menen ensi viikolla ostaan tänne suolakiven kanssa. Ja tässä on kans tällainen taso. Siinä on 2 samanlaista juomapukkoa alhaalla. Eli tossa on se seettoliini. Ja vessalaatikko. Sitten putki. Porkkana. Alakerrassa se ei enää näytä porkkanalla. Tollanen lelu. Ja porkkanalelu. Sitten tällainen roikkuvalelu. Ja tuolla on toi vessapaperi. Ja sitten tuolla on tollanen Marsun pää. Tollanen purulelu. Ja sitten tässä on mökki. Sitten tässä on ramppi. Täällä on vähän pienempi pyyhe tossa. Siellä on
Joo, tuolla on porkkaa teille. Sitten heinäpallot. Tässä menee tällainen joulunaru, mutta mä luulen, että mä saan uudet joulunarut. Tai se, että se menisi tästäkin. Mutta mä nyt en jaksanut kuvata sitä enää myöhemmin tätä videoa. Makella on pienempi tällainen teline, missä ne on nää kupit. Sieltä on pikkukupit ja sit siellä on kans nää. Noin. Maken häkissä. Tässä on siis tällainen mökki ollut. Siis tämä on se porkkana Makella, mutta mä ostin sille uuden. Mut siis näillä muilla se porkkana näyttää aika toiselta kuin toi. Makella on tästä näin taso. Sitten mä katsomaan kameraa. Joo, täällä on vähän tässä nyt oikein Makella. Mä kiinnostaa tää kameraa. Kiinnostaako kameraa? Niin. Tässä on tällainen taso Makella. Sillä on tällainen katosta, tai tosta arvostuva. Sitten löysin sen. Minkä mä just annoin sille. Noin, syöstä. Sillä on tossa heinäpallo. Tuolla on porkkana teille ja kimoja mitä rakentaa. Tässä on toinen taso. Tykkää kiipeä tasolla. Alkuun. Keskity mun. Mä just annoin sille tätä näkkäriä itsenäisyyspäivän kunniaksi. Huomenna on vasta itsenäisyyspäivä, mutta mä en ole mun kotona. Niin paljon mun vasta illalla kotona. Annoin sitten niitä. Sitten on tällainen puuputki. Mä avataan toisen. Näin. Tässä on vessalaatikko. Ja ihan samat noin puut, mut sillä on vaan vihreä. Tuollainen kaikille tytöillä on pinkit. Sitten tuolla on se toi mökki. Eli tää on se toinen osa siitä putkesta. Ja siellä on mun shortsit itse asiassa. Mutta Makella oli siellä. Älä! Joo, oikeesti. Siellä on kans tollanen samanlainen ite tekemä juttu. Sitten tässäkin on edesmennyt porkkana. Tai pajuporkkana. Pitäis kesällä Jyväskylästä mä kävin ostaa näitä. Niin pitäis sitten jos nää käydä ostaa nää. Nää niinku yksi rakastaa näitä. Sitten tässä on vessapaperi. Ja sitten tällainen helisevä lelu. Niin onko helisevä lelu? Ja tossa on Makella toi suolakitys. Eli tällainen häkki on Makella ja siis kaikilla varsilla. Mä voin näyttää kokonaisuudessa nyt tätä häkkiä. Eli siis tää on tää perussäätö tai kuutiohäkki. Ja joo. Ja Makella ei siis sen takia yläkertaa, koska tää varmaan olisi aika hutera niinku tää, jos se olisi tuolla häkmien päällä. Joo, elikkä tällainen häkki.